Moi klubilainen, toivottavasti olet pysynyt terveenä ja käynyt treenaamassa sen, minkä olosuhteet on antanut myöden. Tässä on sulle ensi viikon omatoimin treeni, meillä on aiheena kuljettaminen. Tarkemmin videolla siitä vielä lisää suunnanmuutoksia ja kosketuspituuden säätelyä ja niin edelleen. Ja linkitetään siihen loppuun vähän viimeistelyä sisäkierteellä ja takakulmaa. Nämä kaikki harjoitteet ovat aika yksinkertaisia, toteutettavissa muuallakin kuin fudiskentällä. Ja jos ei sulla ole maalia käytössä, niin voit potkia esimerkiksi sisäkerrät johonkin seinään ja muistat vain ottaa kohdepisteen, mihin pyrit osumaan. Toivottavasti tilanne normalisoituu suhteellisen pienen, päästään taas jatkamaan joukkojen harjoituksia. Mut siihen asti tsemit ja ensi viikkoa. Okei, moi Väikkö. Moi. Mahtavaa, että pääsit messiin tänään mallioppilaaksi. Kiitos paljon. Ilo olla täällä teidän kanssa. Hyvä. Hei, meillä on viikon teemana kuljettaminen, tarkemmin kosketuspituuden säätely ja suunnanmuutokset. Ja katsotaan vähän ulomajalla kuljettamista suhteessa lähimpään vastustajaa ja tällaista. Miltä tämä sinusta kuulostaa? Kuulostaa todella hyvä. Mitä sun mielestä niin kuljettaminen, minkälaisia ajatuksia se herättää ja miten tärkeä sä näet sitä, niin kuin, että junnoja pitäisi treenaa? Se on todella tärkeä junnoilla, jos ajatellaan ihan teknistä suorittamista ja mitä se voi tuoda pelaamiseen joukkojen peliin, niin lähtökohtia sillä halutaan edetä. Mutta itse varsinkin nyt, kun me ollaan puhuttu tästä kosketusten säätelystä, niin sä pystyt sillä hirveästi manipuloimaan vastustajaa ja luomaan ehkä sitä tilaa, mihin sä haluat sitten edetä ja mistä haluat sen edun löytää. Kyllä, erittäin hyviä pointteja. Hei, lähdetään pidemmittä puhetta tsekkaa kentälle, miten homma toimii.
pullo, pussi, kenkä, hanska.